pikkasen harmittaa tuo, tai nyt, no se on sitten niin, on vähän hassu tuo Omnituuli, joka nyt tossa oli koko ajan esillä, että se olisi ollut ihan kiva, se olisi ollut pois, mutta tota noin, niin minkäs teet? Saatiin nyt se ainakin heivattua takas taskuun. Mutta vähän resetoidaan niin sanotusti tilanne ja sit lähdetään. Ah, täällä joku vehicle! Tuleeko ne tänne? Mä en tiedä. Status. Unable to receive data. Okei. Okay. Control. Parklandi tau. Beacon offline. Offline tau. Okei, okay, olisiko mun varmaan kannattaa lähteä tässä vaiheessa. Mä en tiedä, onko mä turvassa täällä, mutta... Pitäisikö mun pysyä jopa sun lähellä? Mulla on sellainen fiilis, että tän lähellä kannattaa pysyä, koska valo. Hello, save me! Ei! Pidä lampu päällä. Kai siinä on joku minigani kiinni kans, neinko, et se oikeesti suojaa. Älä mene niin kovaa. God damn it! Joo. Mä toivon, että mä en törmää niihin muihin, siihen mustekalaan tai tota noin, kalmariin tai valaaseen. Mä... Oh shit! Okei. Okay. Se meni sinne. Kitti. Meikö mä oikeasti suuntaan? Mä en tiedä, täällä on ainakin näitä pieniä hehkutikkuja. Follow the hehkutikku. Oh god. Taidettiin selvitä ainakin toistaiseksi. Merenpohja hämähäkkejä. Mitä vittua? Eihän nyt oikeesti. Minkä takia siis miksi joka peliin jotain hämähäkkejä? Ihan oikeesti. Mikä tää on tää juttu? Me ollaan meren pohjassa täällä vittu hämähäkkiä. Mä vaan juoksen ohi tästä nopea. Don't mind me. En tykkää. En todellakaan tykkää. Fuck you. Mihin mä menen? Menkö mä tänne? Musta tuntuu, että en. Siellä on valo. Mene valo. Do the light. Mä en tykkää. Sitten jos joku hyppää vielä ruudulla, niin mä en. Se on se juttu. Se on se final thing. Oh, pois. Luojan kiitos. Nyt saa tulla mikä tahansa merimakkara kimppu. Mua ei kiinnosta. Se selvittiin hämähäkeestä. Siellä on valoa. Mennään sinne. Vittu, sä oot siinä! Se itse oli merimakkara niinku. Mä katsoin, se oli joku lamppu. Ei, okei, mä oon kunnossa vielä. Eihän tää. You know me. I'll manage. Hurry. Run! Meidän tietoisuus otti kovaa hittiä. Come on. Just follow the lights. Ei. We can make... Oh! Hello! Oot sä... Joo. Come on. Joo. Nyt mä en oikeesti täällä ei hirveän paljon silleen näe. Nää virtaukset tykittää aika kovasti tavaraa ruutuun. Don't look back. Just run. Löydä vielä oma valo päällä, vaikka sitä nyt tuntuu, ettei hirveästi apua, mutta... Mut. Okei, siellä on jotain. No niin, päästinkö me maaliin? Huh!
Please. Oi, kiitos, kiitos, kiitos. Sisälle äkkiä. Nyt laitetaan se, että onko tää nyt loppupeleissä niin hyvä juttu päästä tänne, koska... Swipe Omnitool! Okei. Okay. Tätä näin, tässä mä otan ovi kiinni sitten itse. Nope. Halo? Miksi mä voi... Swipe Omnitool. Me ei saada tätä ovea liikutettua mitenkään. Siis onko taas paikka, minne pitää mennä sitten? Käydä katsoa jotain muuta. Tää nyt oli vaan tässä tälleen niinku hyvin esillä. Silleen niinku, että this is the place. Go in, have fun. Ei saa tulekaan painettu uudestaan. Ei täällä nyt oikein muualle pääse. Mitähän nyt kökköä? Siis mä mietin, että voiko... Laukasinkohan mä jonkun sellasen niinku... Boogie Infestion triggerin tossa. Mä en tiedä mikä tuossa oli, mutta niinku... Koska äsken meillä oli Omnitool kädessä, nyt me ei saada Omnitoolia käteen mitenkään. Se näyttää, että se meillä inventorissa vielä on kyllä, mutta me ei saada swipattua sitä. Vai onko täällä vasta jotain, mitä mä en toi jo? Ovea me ei saada käsin siirrettyä, mä ajattelin, että pitää ovi laittaa kiinni eka. Mut ei. Onko täällä mitään nappia? Mä mietin, että voisin periaatteessa kyllä tota noin niin... Jos ottaa save and exit sekä sit tota noin, koittais uudestaan tulla ladata peli uudestaan, jos se sitten ehkä... Mä en tiedä, mä jopa koitan tehdä niin, koska tuntuu, että tää ei välttämättä nyt tällä hetkellä toimi ihan täysin. Joten BRP. No niin, ja täällä ollaan jälleen kerran. Ja tota noin, jouduin, siis luojan kiitos. Mä ajattelin, että tää on tällainen, tässä on tää save and exit ja sit on continue, mutta onneksi täältä löytyy myös load game, koska mä jouduin, ja se on kaikki nuo checkpointit tallentanut erikseen, mikä on helvetin hyvä juttu. Iso kiitos, koska mä jouduin pelaamaan tää skenaarion uudestaan. Mulla oli niin sanotusti gamebreaker puki. Se ilmeisesti johtui siitä, että siellä hissillä tosiaan sitä lukkua pari kertaa räplättiin, minkä takia mulla Omnitool jäi käteen ja tota noin, niin... Joo, nopeeta juostin sieltä uudestaan tänne. Tosiaan Omnitool tällä kertaa ei ollut kädessä, eli se oli vaan bugi. Ja... Ah, ihanaa. Ja tämän luojan kiitos, että oli, että se tallentaa, jättää kaikki saveit sinne talteen ja tota noin päästiin sieltä ottaa uudestaan. Eli tollanen muutama minuutti veettiin uudestaan pikajuoksulla ja... Mut nyt päästiin vihdoin sitten tauhun. Jei! Ja totta kai kun taussa olemme, niin meillähän uudet hirvitykset täällä sitten kohtaamassa. Kohtaamassa meidät. Tai me kohtaamme uudet hirvitykset. Tai mitä vaan! Siis jotain pahaa täällä totta kai tapahtuu. Never been happier to be inside. No en tiedä. En tiedä. Onko se nyt niin hyvä juttu olla sisällä, koska tuota noin... Niin, atmosfiä heti vähän silleen niinku vaihtu, et niinku... Tervetuloa tänne. Dive roomiin, käydän nyt siikaa, mitä täällä. Mä vähän säikähän tuota koneetta, mä katsoin, että siinä seisoi joku tyyppi, mut niinku ei hätää, se oli vaan. Täältä on vissiin joku tullut, tai lähtenyt. Kana on totta kai ihan kiva juttu. Toiseksi vedän oven kiinni. Tukkitaan täällä paikkoja. Se data bufferi. What's left of it? Are you guys all right? What happened here? We ran out of real food long ago. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months. No shit, they all think you're dead down here. Some failed evac story circulating at Omicron. Oh god. Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega space gun.
When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving. Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power. All right. See you soon. Kui huikeeta olla jossain duunissa ja sitten jengi vaan unohtaa sut sunne, sinne ihan vaan sen takia, koska ne luulee, että sä oot kuollut. Siitä, siisti wetsuitti sen kuitenkin. Näin, avataan kaappi. Joo. Pistetään lokerot kiinni. Katsotaan, miksi tää on. Suit status. Signal lost, signal active, tau, HPS 3, eli se on tuo just mikä on mönjässä ja mikä on auki. Eli sieltä on yksi puku lähtenyt, access lock. Fossia Jivau. Eli olisiko mä olisin ehkä, en mä tiedä. Ross, eikö se ollut se Dr. Ross, oliko se Ross? Tracking, mä en tästä hirveen digaa, että mä nyt trackataan yhtä pukua ja se on jossain. Me ollaan täällä, kö? Climber Station. Siis eikö tau, siis me ollaan täällä. Siellä on kolme pukua näyttäisi jossain olevan jäänyt ehkä tonne matkalla. Kö? Joo. Oli tässä mitä muuta? Ei ollut muuta. Okei. Okay. Sinne ei päästä. Joten. Off we go! Lähdetään katsomaan, mitä tau meille tarjoaa. Tosi tällaisia niinku klaustrofobisia käytäviä ainakin, jos ei muuta. Olisiko mä siis vähän tiedä, kun tekis mieli pitää taskulamppua, mut sit... Okei. Okay. Voinko mä tökätä käteni tänne? Tässä vaiheessa. Joku seisoo sinun vieressä, et sillä niin... Hello! Oh god. Okei. Okay. We cool. Siis mitä nämä äänet on täällä koko ajan? Mä en hirveen niinku nauti tän. The fuck? Maintenance, sinne me ei päästä. Service station. Se näyttää... pääsevältä. Täällä on tällainen. Tällainen robotti. Tää on ilmeisesti vähän niinku tekovaiheesta jotain vastaavaa. Mä en oo siitä ihan varma. Siinä on... Me ei saa sitä auki. Siellä on... Mikä tähän? Se on omnituuli. Se on rikki. Mikä sinänsä on vähän ikävä. Mikä on mitä kone sanoo? Wow! Me ollaan täällä, kö? Joo. Tuolta me tultiin. Ne on blokattu. Me päästään oikein. Me päästään kiertämään. Mut siis ne on näyttää edelleen olevan blokattu. Jos ilmeisesti punainen on. Living area, siellä on punaisia plussia, eli onko ne niinku lifeformi jossain muodossa. Eli siellä olisi niinku neljä tyyppiä, ainakin tai neljä ruumista tai neljä jotain. Että tota noin niin... Päästään tonne, haluanko mennä sinne? Käyn kattoon. Hello! Hello! Tää on vähän ottanut. Tähti taivassa, niin sanotusta. Se ei hätää, se on vaan wow. Se on vaan wow. Se on vähän ottanut hittiä, tää huone. God damn dog. Olenko me nyt tota noin, siis me vaan käytännössä kierrettiin tää, eikös vaan?
siellä on jotain. Joo, eli täältä me tultiin tuonne. Me jätetään siis... Joo, jätetään auki ihan vaan sen takia, että niinku, koska tuolla se nyt on samalla vähän sellainen checkaus itsellä, että hei, mä oon käynyt täällä. I've been here. Eihän tää mä vaan kävelin tollasen yli. Herra just jestas, kun no, pitää tollaista meteliä, kun kävelee päältä. Just saatiin vielä tuollainen tömistely tuonne jonnekin ja sit niinku... Take your time! Onneksi kukaan ei ollut mun perässä, ainakaan vielä. Siis onko tää... Mä meen kyykkyyn. Siis miksi, mitä? Tää ei kuulosta hyvältä. Miksi mä menen tänne? Moi. Hello. Tää on henkilökuntaa löydetty. Se on ihan kiva. Jätetään se sinne tekemään työtänsä. Täältä näkee maailmaa. Hienoa. Awesome. Jaa. Se oli pikkasen pimeä. Sitä niinku vähän. Voi. Mä lukitsen itten tän hetken. Tää näyttää. Tässä on tällainen tuoli taas. Me päästäis jonnekin. Minähän me päästään. Mä en vielä ehkä tökkää kättäni tonne. Haluan niin... Järkyttävät metelit täällä taas niin kuuluu. Hello? Can you guys open doors? Mä toivon, että ei. Mä todellakin toivon, että ei. Pieniä hikikarpaloita kainalossa tällä hetkellä. Ei paljon. Mä siis... Mä vaan haluun pitää silmäni niin kuin näissä ovissa tällä hetkellä. Koska... Toisesta tulee, toiseen mä juoksen. Se on se juttu. Me ei vissiin päästä pois täältä enää sitten. Mulla on sellainen kutina, että se olisi ton takana. Mä nyt en ole ihan täysin varma. Se vaan kuulosti siltä. Jos mä nyt dataan hetken tässä. Tässä on tällainen tietokone. Mä tsiikan sen. Okei. Okay. Be cool, guys. Be cool. Site power info. Kilowatteja vaan menee. Okei. Okay. Backup power offline. Jin Yoshida. What the fuck is going on here? Siis meneekö täällä joku jossain ilmastointikanavissa nyt niinku? Eikä täällä ole venttiili missä. Sieltä yhtäkkiä puskee läppä. Okei. Okay. Mä otan output historia, joka... Mä en tiedä, mitä tää tarkoittaa, mutta... Local map. Olisi tosi kuumottavaa, jos nyt näkisi, että olisi liikettä jossain täällä. Se olisi tosi kiva toisaalta, jos olisi, että näkisi liikettä, että olisi jossain täällä, mutta ei näy. Mutta me ollaan täällä. Intercom. Dispatch. Offline call.
Hang off. Common area. Pysyt siellä. Ihan oikeesti nyt. Kuinka kauan jengi jaksaa katsoa sitä, että mä oon tässä huoneessa, koska mä voisin olla tässä kyllä sille loppupelin. Roll the credits tässä vaiheessa. En tykkää. Se on online itseasiassa. Soitanpa sinne. Hello. Anyone there? Not in the mood to talk to robots. No offense. Okei. Okay. Infirmarissa on joku. Mikä on infirmari? Okei. Okay. Okei. I'm gone. Let's kill. Oh. Tough. Fuck. Mä nyt vein itteni jonnekin. Missä mä uskon, että mun ei hyvä olla. Saanko jotain? Stay back! Jos sä tuut, mä heitän sua tällä. Kyllä se taitaa tulla. Mä olisiko sitä karttaa olisi voinut ehkä kattoo vähän sille... Sillä niinku... tarkemmin, et niinku... Okei. Hello! Okei, sit mennään. Haluatko laittaa se oven kiinni vai? Päästäänkö me tänne? Avataan se. Toivotaan parasta. Onko se mun perässä? On se vissi. Jallitetaan se. Voit sä oikeesti avautua? Nyt, please vittu auki. Ei hätää. No niin, sillä lailla. Oh, shit. Me ollaan missä? Me ollaan tikkaat. Kiivetäänkö? En osaa kiivetä, ne ei mekaanisesti ole niin taitavia, että ne pysyis tikapuilla. Oh, shit, son. Ette sä tuu tänne. Mä kyllä kuulen sitä vielä. Vittu, sä oikeesti tuu tänne. Damn. Okei. Okay. I think we're cool. Mikä tää? Ah, se on ovi, okei. Sitten mennään takas alas. Haluanko mennä takas alas? Mä en mielellään kyllä halus mennä takas alas, mutta... Vissiin meidän pitää mennä. Mitä mennään? Okei, siinä ei ollut tikaksi ollenkaan. Ne oli vaan tollaset niinku... Tollaset vaan niinku. Saatiin save siihen, se on ehkä hyvä homma. Living Quarters, täällä oli jotain happeningia sen kartan mukaan. Hello? Okei. Storage on siellä. Se ei oo mikään, mitä se sanoo? Sanoo, en mä tiedä. Siellä on joku ovi. Täällä ollaan jotain. Fuck me! Hello!
High pressure. Se oli tän, se oli Infirmaryn takana, joten se on varmasti ehkä... En voida vielä lähteä, me ei voida vielä lähteä. Okei, nyt me voidaan lähteä. Mennään Infirmariin, koska se tota näin, se oli auki, siellä oli puhe. Mitä sä selität mulle? Kuka sä? Jätä mut rauhaa. Oh god. Se on lukossa. Go away, well. Not letting you or your stupid pets inside. Voinko mä sanoa sille, että hei, mä en oo vau. Mä oon ihminen. Siis joka on robotis, mut niinku... Please! Let me in! Fuck. Pitääkö mä käydä overraidaamassa tuo ovi jostain sitten? Okei, me mennään. Mennäänkö me bathroom? Ei varmaan mennä vessaan, joltain kylpyhuoneessa. Dispatch. Dive room. Dispatch. On tää tällainen niinku tonne arpapeli, että joku on sitten vaan väärä ovi ja siellä on niinku kasamonstereita. Kasamonstereita. En tiedä. Toivon syvästi, että ei. Koska se ei olisi kenenkään puolesta niin kiva juttu. Mä sanoin ovi kiinni. Okei! Okay. That's fine. Ovi auki sitten. Minor structure damage, radio knocked out, communication recovered, Omicron rest pathos, cross site radio failure, lumar professional keeps on the link, fix, urgent fix, evacuation without order, because of the Omicron, swarmed by monsters, and no radio, we're fucked. Sounds good. Door locks. Mikä tää on? Unlocked. Kiitos. Mä en edes kato mitään muuta. Koska siellä oli jonkunnäköinen ääni, joka vaikutti ystävälliseltä. Vähän väsyneeltä, vähän vittuuntuneelta, mutta ystävälliseltä jollain tapaa. Joten mä menen sanoa sille hei. Mä uskon, että se ei kuitenkaan ole niin hyvin, mitä voisi kuvitella. Okei, mä tuun! You're different. Sä oot ihminen! Nice suit. Used to have one just like it. Kuka sä oot? Are you human? Sarah Lindwall. Payload technician at your service. A rare sight, am I right? On! I'd say so. You're the first normal living human I've seen. There's not many left down here. Most of them are up on the plateau. You mean at Omicron? Yeah. There's no one alive at Omicron. You've been there? I've been all over. The power plant at Upsilon, the ruins of Lambda, the abandoned Delta, Theta. You've been to Theta? There's not a lot left of Pathos 2. And I'm the only living person you've met. You mean I'm the last living human on the planet? I'm sorry. Who are you again? Simon Jarrett. Stationed out? Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn right it is. Now what do you want with it? Take it to the Gunner Phi. Launch it into space. That was the plan, all right. I've been guarding it ever since we brought it back to Tau. Just couldn't bring myself to let go. Tell you the truth, I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Go ahead. Take it. Thank you. Can I get you anything? No, kuuma tuota disable-nappi tossa, koska se haluaa jotain, et niinku... Niin. You could kill me. Good one.
I'm glad you came by. Good to get this over with.